ensimmäinen laukaus, niin siihen se pikkasen notkahti ja niias, mutta sitten kun tuli se toinen laukaus, niin sittenhän se reaktio pieneni. Elikkä niillä on laukauskokema. Ja luoksepäästävyys, sitähän niillä on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, se oli sitten joka tilanteessa. Sitten kun tuli vähän tuossa kuormaa, niin sitten se rupesi pikkasen niinku ujostuttaa meidänkin seuranoiden hyökkäyksen jälkeen, mutta se on sitä. Se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä. Kovuus, hieman pehmeä. Kovuus on koiran muisti. Miten se muistelee niitä ikäviä asioita, mitä se kokee siellä radalla. Ja kyllä se niitä muistelee, mutta ei ne jää sille kauheasti päälle eikä ne sitä hirveästi jarruttele. Temperamentti on koiran kykyä huomioida asioita ja se nopeus, millä se huomioi. Ja siinähän toi haalari on se erikoiskoe, niin siinä katsotaan sitä väistön pituutta ja oikea-aikaisuutta ja näin. Ja erittäin vilkas. Niillä on +1. Hermorakenne +1, hieman rauhaton. Pikkasen se kuormittuu ja tuossa lopussa tarvittiin vähän antaa sille palautusaikaa, mutta niin missään nimessä se ei niinku hermostunut ole. Se on hiukka rauhaton, niin se tulee tuolta temperamentistakin osittain, kun sillä on vähän semmoista hösäämistä. Taisteluhalu +2 on kohtuullinen. Taisteluhalua on hyvä ominaisuus. Se on koiran eteenpäin vievä voima. Ja se on se, joka Niiloa ajaa eteenpäin tuolla radalla kaikista järkytyksistä huolimatta. Ja sitä sun on myös hyvä sitten hyödyntää siinä koulutuksessa. Puolustushalu. Halua löytyi kohtuullisen verran. Kohtuullisen hillitty, kyllä. Kyllä Niilo ilmoitti, että hänellä on sana sanottavana tähän asiaan, että ihan ilmaiseksi ei rahat lähde. Terävyys on +1, pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ja mikä on tärkeintä, niin nimenomaan sitä jäljelle jäävää hyökkäyshalua ei ole. Että ei se kauheasti mulle hanttiin laittanut, että kyllä se oli ihan sitä mieltä, että tulee nyt sitten, jos on tullaksessa, että mä en sitten ihan loppuun asti mennytkään, että mä keskeytyin siinä, että se olisi ollut vähän Niilon kiusaamista, sitten kun hän ilmoitti mulle, että hän ei halua mua vastaan nousta. Toimintakyky, -1 pieni. Toimintakyvyssähän on, sitä katsotaan koko testin ajan, mutta erikoiskokeena on toi kelkka ja pimeä. Ja se kelkka sitä hirvitti alkuunsa, mutta sitten kun se uskas mennä tekemään tuttavuutta, niin se huomasi, että hän on nyt vedetty höppäistä pahemman kerran. Ja tuolla pimeässähän se tarvii sitten vähän apuja. Että toimintakyky on inhimillinen ominaisuus, sillä on rohkeus, suomenkielinen nimi. Ja niillä on pienen verran rohkea. Mutta tuo taistelutahto on sitten se kantava voima. Ja tänään yhteispisteet oli 127, niin sitä arvonlisäveroa nipistetään tuolta toimintakyvystä toi -15 pistettä, niin kotiin vietäväksi jää 112. No niin, kiitos.